Miltä kuulostaisi pudottaa painoa 6 kiloa 3 viikossa turvallisesti ja terveellisesti? Miltä kuulostaisi, jos sun arki olisi energistä, laadukasta ja sulla olisi hyvä olo, hyvä fiilis joka päivä? Jos tää kaikki kuulostaa hyvältä, niin mun Training with Martina -valmennuksen ehdoton kestosuosikki 21 päivän haaste starttaa jälleen 5.8. 5.8. ryhmä starttii ja silloin me tehdään tulosta.